on vittu pikaa. Poserottua nyt. Nyt poserottua niinku 5 sekuntia. Ei päästä! Pitää olla tarkkana, ettei tupakan käsit lähteä. Valmiina! Jani! Älä rassasta! Nousta jalkoja! Ja nyt tulee ihana... Ai! Ylös vaan! Sä pystyt siihen! Kantaa! Riikalle lisää mutrikosta! Kampaa se! Kisa meni hyvin! Miten ois spermat? Eiku... Mitä tapahtui? Ja Katkokielto, salo! Ei, pitää mennä keskeltä! Mikä? Keskeltä! Täältä! Tule! Puoli. Aika verinen. Lisää mustikkakeittoa kilpailua. Nyt oli kyllä niin jännittävä kilpailu. Meillä ei ollut nyt tätä videoa. Valtaa se ja se meni ihan passaseksi, mutta ei voi mitään. Tää oli tasapeli, joten molemmat voivat. Tasapeli. Meillä on tietenkin mahtava palkinto. Järvinen! Mun mielestä toi vittu työt mut tossa mäessä. En mä työntänyt ketään. Sä työtit mut. No niin, hei, nyt siitä antaa mennä. Kompastui. No joo. Hötkytetään yhdessä. Sit sormit sinne. Varkaan. Kerran laskee tosta vesiliukumäestä, niin on puhdas. Joo. Mä menen sinne nyt.